Tästä alkaa testi numero 2. Maailman pisimmällä hakkuupölkyllä. And this is the test number 2 with the longest tuber blocks ever made in the world. Tässä on viime keväisiä koivuja jäänyt tuohon odottamaan aikaa parempaa, eli pilkkomista. Nämä on jo koko lailla kuivaneita, sitkistyneitä, oksia paljon, tyvipöllejä, varsinaisia sellaisia pilkkojen painajaisia perinteisellä kirveellä. Pitää nyt katsoa, että kuinka tässä hommassa käy. Ajattelin pilkkoa näitä tässä aikani kuluksi ja katsella, että kuinka tässä hommassa onnistuu. These are birch trees since last spring. They dried over the summer now and they are quite sticky. There are a lot of branches and all kind of twists. But anyway, I'm going to split these birch trees now in this long chopper block. Let's see what happens.
done.